toivottavasti kaikki on istumassa mukavasti siellä. Ja ennen kuin mestari tulee paikalle, niin meillä olisi tässä yksi näistä oppilapsista mestariryhmästä, joka haluaisi kertoa, miten hän on tavannut mestarin ja miksi hän on alkanut tätä Kuanin meditaatiota harrastamaan. Elikkä, yes, thank you. Hyvät ryhmä meditaatio ja vierat. Opiskelen Quanjin menetelmän jo 6 vuotta. Quanjin menetelmällä ja korkein mestari Ching Hai ohjausella noudataan koko sydämellesi ja rukoilin, että mestari Ching Hai auttaa minua ja antaa minulle rauhaa. Lapsena olin hyvin herkkä. Vasta 10-vuotiaana lehdin äidin ja muutaman hyvän tekeväisyyden jäsenin kanssa Amerian sairaalan tervehtimen ja antamaan lahjoja harvoituneille. Huomasin, kuinka paljon nuoria haavoituneita poikia iältä noin 18-20-vuotias siellä oli. Joitakin pojilta oli leikattu käsin ja joitakin jalkaan. Edeltä nuorukaiselta oli näkö mennyt ja vanhus istui hänen vieraille, joka yrittää syöttää tälle sokealle nuorukaiselle. Kun katselen vaivui syvän surun, jota en osannut ilmaista ensin, sitten purskahdin iskun. Sunnatonta surua ja kipua tunsin, kun katsoin näitä sodassa harvoituneita ihmisiä. Silloin kysyin isältäni, elämä ja ihminen, mitä se on? Kuinka nämä nuoret kärsivät ja miksi sodimme toisiamme vastaan? Siitä lähtien jatkoi perheen perinnettä. Lähden esimään erilaisia opetuksia moneen vuoteen. En löytänyt siitä totuutta. Kun tulin Suomeen, oli erilainen kulttuuri, autopaikka. Huomasin, että minun täytyy rukoilla hiljaa sisässäni. Kuka tai mistä saisin ohjausta ja tukea henkisen rauhan elämän tielle, koska minä todella tarvitsin sitä. Yhtäkkiä kohtalo toi elämäni tämän lahjan. Eli ystäväni kertoi minulle, että eräs vanhempi nainen saarnaaja asui Amerikassa. Hän lahjoittaa esitteli kirjoja, saarnaajan videoita. Pyysin esittelykirjan itselleni luettavaksi ja ihastui siihen jokaisen lauseeseen, jokaisen sivuun. Minun oli helppoa ymmärtää, ihan kun olisi joku ystävä, joka kertoi minulle elämän tarkoitusta. Löysin yhdistyksen, mistä saisin lainata korkein mestarin Ching Hain kirjoja ja videoita. Sitten
päätin kastautumaan mestari Qinghai oppilapseksi. 2 kuukautta myöhemmin minut kastettiin Saksassa. Kun palasin kotiin, minun oli helpompi meditoida ja syödä puhdasta kasvisruokaa. Minulla ei ole mitään vaikeuksia sen kanssa. Päinvastoin mieheni kunnioittaa minua jopa ryhmämeditaation paikan kuljetuksia. Ongelmani on äitini ja sisarukseni, jotka yrittävät estää minua, eivätkä ymmärrä omaa valintaani, koska he pelkäävät, että saattaa olla väärä menetelmä. Mutta kuuntelen mestariin ja jatkan meditaatiomenetelmä yksinäni, enkä aiheuta harmia perheeni kanssa. Kokemuksiani kastautumassa minä näin valon ja kuulin ääniä erittäin tarkkaan. Ryhmämeditaatiossa minäkin näin valon ja kuulin ääniä, ja ryhmämeditaation jälkeen huomaan, että kuinka mahtava, iloinen ja ihana olo minulla on. Joskus meditaatiossa tuntui olemattomuuksista ja sitten tuntui olo sisälläni paremmaksi. Muutama vuotta sitten, kun luin kirjoista, joka kertoi, älä ole ahne, älä ole vihamielinen, tietämättömyys, mutta itse se ei ole helppoa toteuttaa tätä. Nyt se häviää kuin hiekkapöly taivaan tuulessa. Jokainen päivän elämässäni, kun on vaikeuksia, minä rukoilen sisässäni, että korkein mestari antaa minua voimaa ja rohkeutta, ja niin olen aina saanut. Eräänä aamuna olin menossa töihin. Käynnistin autoni ja lähdin jonkun matkan. Huomasin, että jotakin oli vialla. En pystynyt hallita ohjausta. Ulkona on -15 astetta pakkanen, hieman liukasta. Auto ohjautui melkein itsestään. Oli liian myöhäistä pysähtyä, koska minulla oli kiire. En voinut mitään varallisessa vauhdissa. Peläten onnettomuuden riskiä. Rukoilin, hengitin rauhallisesti, mutta onneksi muut autot hiljentävät vauhtia ja yritin ajaa hiljaa. Käännyin pienkujalle ja jatkoin niin hiljaa työpaikalle asti. Kiittäen mestari Qinghaita. Sitten pyysin ystäväni katsomaan autoni. Hän oli ihmeissään, että olin ajanut vain kolmella renkaalla. 4 oli lukossa. Liukasta työmatkan aikana, miten säästyin onnettomuudesta. Arvoisa hyvät mestari, hyvät naiset ja herrat, ylemaitunut asiat, jotka ovat vain pieniä haasteita minulle. On vielä paljon muuta, jotka olen valmis ottamaan vastaan.
Täytyy vaan uskoa täysin korkeimpaan mestari Qinghaihin, että sisäistä voimaa saisimme ohjausta, opetusta ja suojelua joka päivä. Nykyään perheeni on nähnyt monen vuoden meditaationi ja he ovat sitä mieltä, ettei ole mitään väärää tästä, joten he ovat helpottuneet, eikä tarvitse huolehtia minusta enää. Paljon kiitoksia, että kuuntelette mediaatiokokemukseni ja toivomme, että te löydätte totuutta elämässänne. Kiitos paljon. Olkaa valmiina täällä käsitaputuksien kanssa. Mestari on tulossa lavalle, eli ohjelma muuttuu vähän lyhyemmäksi tässä. Eli suuri aplodi meidän mestarille tässä. Tervetuloa Suomeen. No niin, mestari Suma Qinghai. Suuret aplodit tälle maailman naiselle. Mestari Suma Qinghai, tervetuloa Suomeen. Beloved Master Qinghai, beloved Supreme Master Qinghai, beloved audience and all disciples of Master, welcome to this cultural house of Helsinki on this sunny Sunday afternoon to meet our beloved teacher, the highest Master, Master Qinghai. We initiates of Finland have been sincerely praying already for a long time that our Master would visit here one day. And in this northern country, it's very far away and she's very busy, we know that very well. Today that deep wish of many hearts has become true, and today is also a very big day in this country Finland for countless families, as it is a Mother's Day here. Respected ladies and gentlemen, in front of you now sits the highest Master Qinghai, and those who have any gifts or flowers to bring to her, so please feel free to do that now and put them beside her. So one more applaud to Master Qinghai, please. Welcome to Finland. The next program, after Master has received some gifts from our disciples and visitors, is that we are all very excited to hear Thank you. Master's lecture. Thank you very much. Sanon kerran vielä suomeksi, että jos jollakin oli kukkia tai jotain pientä lahjamestariin, niin tervetuloa, voitte lahjoittaa. Yeah, come here. Mä yritän puhua vähän. Thank you so much for your love. Kiitoksia paljon rakkaudesta. I give you the flowers later. Annan teille myöhemmin kukkia itse. Very difficult to hear from here. Can you hear very clear over there?
Yes? Kuuleeko kaikki? Does it sound better now if I speak closer? Yeah, yes. They understand English. Wonderful people. Yes. Kaikkia Yes. So Okay. thank you for pointing out that. Yes. So now it's the master's turn to start speaking, and yeah. Thank you. Thank you. Thank you. A good, beautiful evening to you. Hyvää iltapäivää kaikille. How are you? How's everybody? Miten ihmisille kuuluu? It is like spring in your country, huh? On kevät teidän maassanne nähtävästi. On kevät täällä Suomessa tällä hetkellä. Ah, yes. Yes, some technical problem. In Finland, it is springtime now? Suomessa ja Or Hollannissa summer, huh? on nyt kevät tai kesä ehkä jo. But it seems like spring to me. Because yesterday I walked through the park and near the lake, and it still feels a little like spring air, and also the new leaves that just begun to come out. Minulle kaikki tämä tuntuu niin keväältä. Kävelin eilen järven ja puiston ympäristössä ja kaikki tuntuu niin keväiseltä, koska lehdet ovat juuri puhkeamassa. The springtime always makes people feel good. Makes me feel good. Keväällä kaikesta tuntuu aina hyvältä, minusta myös. It feels like we should renew our life. We begin everything in the very, very enthusiastic spirit. Tuntuu siltä, että meidän pitäisi uudistaa kaikki. On semmoinen hyvin innostunut henki näin keväällä. I thank you for the Finland brothers and sisters who have invited me here repeatedly. And finally I made it to your country. Haluan kiittää kaikkia siskoja ja veljiä täällä Suomessa, että he kutsuvat minut tänne ja vihdoinkin pääsin tulemaan teidän maahanne. My God bless you and your country so much in this new coming year and the new coming era. Ja Jumalani siunaa teidän maatanne ja ensi vuotta sekä tätä tulevaa aikakautta. Because your people deserve it so much. Koska te ihmiset ansaitsette sen niin paljon. The very fine, very gentle race of people. Olette hyvin hieno ja hyvin hellä ihmiskunnan osa. In just a short time that I have arrived here until now, I have met only kindness and love everywhere on the street, in the store, in the taxi, in the train, station, everywhere. Se vähän aikaa, mitä olen ollut täällä, olen vaan kohdannut ystävällisyyttä kaikkien taholta taksissa, joka puolella kaduilla, junassa, joka paikassa on vain ystävällisiä ihmisiä. And the country is so fresh, the air so clean, everything feels so pleasant to the heart. Maa on niin raikas ja kaikki on niin puhdasta ja kaikki tuntuu sydämeen niin miellyttävältä. Even the water from the tap you can drink, so clean. Jopa juomavesi, joka tulee hanasta, on niin puhdasta. Nowadays, is it true that can drink, huh? Because I drank it. Tästä voi juoda, koska minä join sitä. I have drunk it this morning. I hope it's okay. Join sitä tänä aamuna, toivottavasti se on ihan okei. Because I asked the people if I could drink some water directly. They said yes, yes, and I was so happy, and I drank it right away. Kysyin ihmisiltä, että voiko sitä juoda sitä hanavettä, ja he sanovat, että kyllä, ja olin niin onnellinen ja join sitä heti. For me, if the water in the land you can drink directly from the tap is a great blessing because it feels abundant. It feels like you can drink forever and you don't have to worry. Minulle tämä on suuri siunaus, että voitte juoda suoraan tätä hanavettä, ettei tarvitse ollenkaan huolehtia sitä juodessaan. Nowadays, not every country's water you can drink. Many countries' water is very contaminated and you have to limit yourself to small bottles, and I feel very restricted. Tänä päivänä ei hyvin monessa maassa on sillä lailla, ettei tätä hanavettä voi juoda, vaan se on hyvin saastunutta, että täytyy ottaa pullovettä ja juoda sitä. The hearing is okay still, huh?
Give me a sign if you cannot hear. Good. All right. Everything when we can use in abundance, we feel free and we feel very, very happy. Kaikkea, jota voimme käyttää yltäkylläisesti, se saa meidät tuntemaan itsemme vapaaksi ja onnelliseksi. Similarly, if we can make use of the blessing of God, which is inside us, then we will feel very, very free. Samoin se, jos me tunnemme se Jumalan siunauksen sydämessämme, sitä on paljon, me tunnemme itsemme todella vapaiksi. Then we don't even have to pray for God's blessing. It will always be there automatically. Meidän ei tällöin tarvitse rukoilla tätä Jumalan siunausta, se on aina siellä sisällä automaattisesti. And that's what I want to talk to you about, the freedom that is not known on this planet unless we know God, unless we know the freedom inside, the blessing inside. Juuri tästä haluan puhua teille, tästä vapaudesta, tästä Jumalan vapaudesta sisällämme. It is lucky that we live in a free country such as Finland. On onnellista, että elämme sellaisessa vapaassa maassa kuin Suomi. And then we can even sit together and talk about the greater freedom of heaven, which we can attain right now while we are still working in this physical life. Tällöin voimme puhua myös siitä taivaallisesta vapaudesta, jonka voimme saavuttaa tässä fyysisessä elämässämme vielä. This freedom, oh my God. Tämä vapaus voi luoda. This freedom is the greatest possession, is the greatest merit, is the greatest treasure that we can ever wish to have. Tämä vapaus on suurin siunaus, suurin ansio, suurin mitä me voimme koskaan toivoa omaavamme. Sometimes I'm just so busting inside and I just don't know how to explain this to people. Joskus minusta tuntuu vain ihan kuin räjähtäisin sisällä, enkä pysty sitä selittämään ihmisille. I look back at my life before and I look at my life now. There are differences. Kun katson elämääni, jota elin aikaisemmin, ja kun katson nyt elämääni, mitä elän nyt, niin siinä on 360 asteen ero. I was so bound, so limited, so restricted by myself, by all kinds of conventions, by all kinds of prejudice, by all kinds of traditional thinking and way of life, that even though I lived in free democratic countries, I never felt truly free. Olen niin rajoittuna kaiken näköiset traditiot ja kaikki ennakkoluulot ja kaikki, vaikka asuin monissa maissa, en siltikään tuntenut itseäni todella vapaaksi. And then when I first got a glimpse of God, first got a taste of enlightenment, I thought, that's it, I am free, I felt free. Ja kun sitten sain ensimmäisen kerran näin Jumalan tunsin ja näin valaistuksen tunsin ensimmäistä kertaa todellisen vapauden. But then there was just a fraction of freedom until I kept continuing to recognize this freedom, and then it grew and grew until I cannot explain anymore what true freedom is. I just know I'm free. Mutta tällöin vielä se oli vain osa tätä vapautta, kunnes jatkoin sitä vapauden etsimistä ja vähitellen sitten tunnen itseni todella vapaaksi. And when I looked at some of our brothers and sisters who are still in the stage that I was before, I feel sorry. Ja kun katson sitten sisariani ja veljeni, jotka ovat siinä tilassa, missä olin itse silloin aikaisemmin, minun tulee heitä sääli. Because this freedom, every one of us can attain, but not every one of us has. Koska jokainen voi saavuttaa tämän vapauden, mutta kaikki eivät ole saavuttaneet sitä. Even enlightened people would take a little while to get the complete freedom. Jopa valaistuneille ihmisille kestää vähän aikaa ennen kuin pääsee tähän todelliseen vapauteen.
It's not the outside freedom. It's not the outward action like you have to jump around or shouting on the street or advocate for your own freedom inside. It's just the limitless feeling of expansion that you could be anything you want. You could do anything you want, and yet you still remain in virtues. You still remain in God's love. You still remain in perfection. Se ei tarkoita sitä, että meidän täytyy tuolla vapautta, että pystymme hyppimään ja julistamaan vapauttamme. Se tarkoittaa sitä, että olemme vapaita sisäisesti ja me vielä säilyttämme siinä vapaudessa tämän viattomuutemme. And yet no one will ever be harmed, be killed, or be suppressed in any way by our attaining our freedom. Ja kuitenkaan ei ketään vahingoiteta sillä, että tai painosteta tai muuten kärsi siitä, että me olemme saavuttaneet vapauden. We work so hard daily just to attain the freedom of living, the freedom of survival, so we can have enough food, we can have enough necessities to take care of our physical life. Me joudumme joka päivä tekemään niin paljon sen vapauden eteen, että saamme syötävää ja että pystymme fyysisesti sitten olemaan vapaita. So it is about time, since we have everything already in this physical comfort, it is about time we work for our spiritual freedom. Joten nyt on aika, kun me olemme fyysisesti hyvin jo mukavissa asemissa, nyt on aika pyrkiä tähän henkiseen vapauteen. It is a new season. I think we can begin to do something new. And I come here to offer you a new way, a newfound freedom that you will never regret again, that you have never found before, no matter how much money you have. Ja minun mielestäni on nyt uuden aikakauden tai uusi aikakausi, jolloin voimme aloittaa jotakin uutta, ja olen tullut tarjoamaan teille semmoista, mitä te ette voineet koskaan saada. Excuse me. You know the smoking cough. Tupakkayyskä. I also have to share the generosity of the smokers around Europe when I travel. Minun täytyy myös Euroopassa jakaa näiden tupakan polttajien tämä anteliaisuus, kun minä matkustan. Just like I want to offer you a method to find freedom, they offer me that second-hand smoke. Kuten minä tarjoan teille menetelmää, millä saavutatte vapauden, he tarjoavat minulle tätä toisen ei-polttajan savua. Well, everyone offers what they have, so I offer you the best that I have. Kaikki tarjoavat sitä, mitä heillä on, joten minä tarjoan teille parasta, mitä minulla on tarjota. And this offering will never cost us anything, not even effort, because we have it inside us already. All we have to do is just to make use of it. Ja tämä, mitä tarjoan teille, se ei maksa teille mitään, koska se on jo sisällänne. Kaikki, mitä teidän tulee tehdä, on käyttää se hyväksenne. It's even cheaper than the water that I drank this morning. Se on jopa halvempaa kuin se vesi, mitä join tänä aamuna. You have to pay for water here, right? Eli meidän täytyy maksaa vedestä täällä vielä. Yeah. Tap water? Yeah. Hanavedestä. Well, even if you don't have to pay for the water, we still have to pay tax in order to make the pipe and the water tower and everything. But to drink the water of life, this means the water of blessing from God. We don't have to ever pay one penny. Se täytyy kuitenkin meidän vielä maksaa veroilla tästä, että näitä vesilinjoja vedetään, mutta tästä elämän vedestä juominen ja Jumalan veden juominen, se ei maksa yhtään penniä. And it takes as much time as just like we sleep or we rest as a coffee break.
Ja siihen ei mene aikaa kuin se aika, mitä esimerkiksi kahvitauko ja se joku unesta otettu aika ehkä. It's okay. Can you hear? Yeah. We have spent a lot of time in some of the useless pursuits and which we sometimes regret later. Olemme käyttäneet paljon aikaa semmoisiin asioihin, joita myöhemmin kadumme. So now that we know how to find God, I'm going to show you. Now that we know the way to find freedom, the way to find happiness inside, we will make use of this waste time only, the free time only, to turn it into the precious discovery of the kingdom within ourselves. Nyt kun osaatte löytää Jumalan, tulen auttamaan teitä, sitten pystytte löytämään tämän vapauden, niin silloin te käytätte vain sen ajan, joka on ollut aivan hyödytöntä aikaa aikaisemmin. So there is not even a time that we need, not even effort that we need. All we have to do is know how to find God. Siihen ei tarvita mitään yrittämistä, siihen ei tarvita aikaa, siihen tarvitsee vain tietää, miten löydämme Jumalan. All of us know that sometimes we just don't know what to do also with some of our free time. Sometimes we're so bored. The time we sit on the train, the time we sit on the buses, the time we sit on the airplane, all the time sometimes we just sit in the park doing nothing. All these times we can turn into conducive moments to enjoy the freedom within and then manifest it also without. Meillä on niin paljon semmoista aikaa käsissämme, jolloin emme tiedä, mitä teemme. Istumme puiston penkillä, istumme junassa, bussissa, lentokoneessa. Sitten me opimme käyttämään sen ajan sitten. The people, sorry love, you're right? Yes. The people of Finland have everything already, almost. You even have one of the best telecommunication systems. Suomessa teillä on kaikkea, melkein kaikkea. Teillä on jopa yksi maailman parhaista telejärjestelmistä. I use them. Minä itse käytän niitä. I use your telephone. Käytän teidän puhelinta. Minulla on 2 puhelinta. 2 of the most famous. So actually, I cannot offer you any more material comfort than your country already offers itself. But I can offer you something greater than earthly possessions and success. I can offer you the kingdom of God, which you have forgotten. En voi teille tarjota enää mitään materiaalista, mitään maallista hyvää, mutta voin tarjota teille Jumalan valtakunnan. And it's so easy, like you are looking at the flowers now. Ja se on niin helppoa, aivan kuin katsotte nyt näitä kukkasia tässä. Because it is so easy, I'm confident that almost all of you would want to have it. Because it is the greatest thing you can have. Ja koska se on niin helppoa, olen varma, että kaikki te haluatte sen saada, koska se on parasta, mitä voi omata. But one thing a little bit impractical that I also share the sympathy with you, it is maybe the way of life that we are used to. Yksi asia on hyvin epäkäytännöllinen ja minulla on paljon sympatiaa siihen. Se on se elämä, mihin olemme tottuneet tällä hetkellä. We are scientifically speaking originally vegan beings because we have a longer intestine than those who eat flesh like tiger people, for example. Me olemme tieteellisesti todetusti, me olemme kasvissyöjiä, koska se on ihan meidän ruoansulatusjärjestelmä. Meillä on tämä suolisto on pidempi kuin semmoisilla eläimillä esimerkiksi, jotka syövät lihaa. But since we are being taught to be used to eating flesh,
it might be a little difficult to go back to the original way of life. Mutta koska meidät on opetettu niin perusteellisesti syömään lihaa, on hyvin vaikea mennä takaisin siihen alkuperäiseen elämänmuotoon. And for that we also have some like so-called convenient way, so you can try to get used to a vegan diet. And we also teach you to cook and sample those cookbooks for you, etc., etc. Maybe that will help a little bit to facilitate your transition back to the original noble way of life. Ehkä me pystymme auttamaan tässä, että pystytte pääsemään tähän jaloon alkuperäiseen elämänmuotoon sillä, että meillä on esimerkiksi keittokirja täällä ja sitten me kokeilemme näitä kasvisruokia täällä auttaaksemme teitä. Because these days I also have been traveling alone. I mean completely alone with luggage and check-in, check-out tickets and booking everything alone. Just to try to see how an ordinary person fares his way through the world if he is to be vegan. And I found that it's not always that simple for you. Olen nyt aivan yksin kaikkine matkalaukkuneni kiertänyt maailmaa ja ihan vaan nähdäkseni, miten ihminen pystyy tämmöisenä kasvissyöjänä elämään ja se ei ole kovin helppoa. Because I travel alone, but if you travel together too, it's easier. You can also bring simple things to cook and it will be fine. Koska yleensä matkustan yksin, silloin se on vaikea, mutta jos on kaksi, niin silloin on helpompaa, koska silloin voidaan myös tuoda tarvikkeita, että pystytään tekemään tämä kasvisruoka. And nowadays, almost every hotel and restaurant, they have a vegan menu, small one. Ja tänä päivänä melkein kaikki hotellit tarjoavat jo kasvissyöjää menuun. And in the airplane also you can demand vegan food. Ja myös lentokoneessa voi vaatia kasvisruokaa. But not very generous vegan food. I think many people still have the notion that vegan means only vegetables. Mutta se ei ole hyvin runsas tämä kasvisruoka. Useimmat ihmiset... Or some people think that fish is also vegetable. Ja jotkut ihmiset ajattelevat, että kala on myös vihannes. Funny idea, of course. Tietysti tämä on aika hassu. But then if many of us practice the spiritual way of life, then God will provide. Just like God has provided me these days with everything that I need, even though I travel from one country to another, not knowing where I will land it and which hotel I will have a room, because I don't book in advance. I just want to see how God will provide things for me. Jos harjoitamme näitä henkisiä asioita, Jumala antaa kaiken tämän meille. Kun olen nyt matkustanut ympäri maailmaa kaikissa näissä hotelleissa, niin olen nähnyt, kuinka Jumala todella antaa nämä meidän tarvitsemat tarvikkeet. And we can survive, all right. Ja me pysymme hengissä. But of course, if we stay home and cook for ourselves, it's much more tastier and more nutritious. Mutta tietysti jos pysymme kotona ja teemme oman ruokamme, se on paljon maukkaampaa ja se on ravitsevampaa. When I am at home, I hardly ever get sick of any kind at all. Just when I travel, I always get infected. Kun olen kotona, en koskaan oikeastaan sairastu, mutta kun olen matkoilla, niin silloin saan kaikennäköisiä tartuntoja. Anyhow, most of us don't have to travel, so it's all right. Kuitenkaan useimman meistä ei tarvitse matkustaa, joten tämä on ihan kunnossa tämä So asia. this is the only thing that I found up to now. The setback for most of the people is a vegan diet that they are afraid of. Ja tämä on, mitä olen tähän mennessä huomannut, tämä on se suurin kompastuskivi, on tämä kasvisruokavalio. But it must not be an obstacle. Mutta tämän ei tulisi olla este. Once we have the will, there is a way. Kun me haluamme, me myös löydämme keinon. And God really will provide everything we need. Ja Jumala antaa todella kaiken sen meille, mitä tarvitsemme. I have been traveling more than a month now, and every 2 days one country,
And I have always found that I landed next to whatever I need. Olen nyt matkustanut yli kuukauden ja joka toinen päivä menen uuteen maahan ja olen huomannut, että joka paikka, johon menen, siellä on heti minulle tarvittavaa. That is the extreme case. That is the extreme case. Yes. Tämä on hyvin äärimmäinen tapaus. When I was in Slovenia, I'm telling you all these experiences to assure you that you will be okay. Kun olin Sloveniassa, kerron teille nyt, että Slovakiassa kerron nyt kaiken tämän teille, että huomasitte, että teillä on kaikki ihan kunnossa. Yes. We think that we change the way of life from flesh to vegan, but in fact we only return to what is right, what we have forgotten. Luulemme, että vaihdamme nyt liharuoasta kasvisruokaan, mutta teemme ainoastaan kuitenkin sen, mikä on oikein. Me palaamme siihen, mikä oli oikein. And you can be courageous and decided that, okay, you follow through from today, or you can say, okay, I try first, and we have two ways for you to suit yourself. Voi tietysti olla hyvin kaksi eri tapaa lähestyä tätä. But vegan alone doesn't make you find God. I have to show you. Mutta kasvissyöjä tämä ei ole ainoa, jolla löydätte Jumalan. Minun täytyy näyttää teille. Then you can contact God every day, directly. Sitten voitte olla suorassa yhteydessä Jumalaan joka päivä. Just like using the Nokia or the Ericsson, to say hello. Aivan kun puhuisitte Ericssonin tai Nokian puhelimeen ja soittaisitte Jumalalle. Even more direct than that, face to face. Ja se on jopa vielä suorempaa, se on kasvatusten keskustelu. We all hear about God and heaven, but we have never seen one, so it's about time to see. Olemme kuulleet kaikki Jumalasta ja taivaasta, mutta emme ole koskaan nähneet Jumalaa. Nyt on aika nähdä Jumala. If God is there, we should be able to see Him somehow. There must be a way. If heaven exists, we must be able to enter it, at least to peep, have a look. Jos Jumala on, niin meidän täytyy olla joku tapa nähdä Jumala, ja jos taivas, niin meidän täytyy myös nähdä se, ainakin meidän täytyy pystyä kurkistamaan sinne. If I am such a small, humble person and can't see heaven, can talk to God, I'm sure all of you can do even better. Jos minä olen niin nöyrä pieni ihminen ja pystyn puhumaan Jumalalle, niin olen aivan varma, että tekin pystytte siihen. You are much more intelligent. Te olette paljon älykkäämpiä. Or even the old lady, very old, she cleaned my room. She speaks fluently English. Jopa hyvin vanha nainen, joka siivoaa huoneen, niin hän puhuu aivan sujuvaa englantia. And in case you have worry about vegan diet, then don't be, because even if I am a stranger in your land and in every other land I can find my way, then you can. Jos olette huolissaan tästä kasvisruokavaliosta, älkää olko jopa minä, joka olen muukalainen, että teidän maassamme löydän ruokani ja te myös tulette löytämään. Once we surrender ourselves to God's power, once we have connected ourselves with God's power and surrender to this power, everything will be taken care of to the minute detail. Kun antaudumme Jumalan valtaan, kaikki tulee mitä pienintä yksityiskohtaa myöden hoidettua. I have to speak louder. Yes, please. Please, because some people are very far and some people have problem hearing. Okay. Yes, thank you very much. Can you turn the volume higher? Yeah. All right. I know you're very gentle voice, but here we need big hall, you see. All right. That's how we find courage and we find all the strength to deal with all kinds of obstacles and problems in this life once we are connected with God. Tällä lailla löydämme rohkeutta ja voimaa, että pystymme voittamaan kaikki esteet, kun me olemme löytäneet Jumalan. All the saints in the past, they have never ever feared death. However, humankind, however the enemies want to torture them, even cut their limbs one by one, they have always seen the glory of God because they are so blissful inside. Kaikki aikaisemmat
pyhimykset. He eivät koskaan pelänneet kuolemaa, koska vaikka heitä kuinka kidutettiin, koska heillä oli sisäinen rauha, niin he tunsivat Jumalan, että heillä oli rauha. That we can be oblivious to outer influence and to the pain of the world. Doesn't matter how much the world wants to inflict suffering on us, we will not be so affected. Tällöin meihin ei tee vaikutusta kaikki tämä ulkopuolelta tuleva paha. Me voimme olla välinpitämättömiä sen suhteen. Yes, go back to Slovenia. I forgot about that. Of course, we travel. The big groups are traveling here also in order to help out with buying fruit, set up microphone, and printing a lot of free books for you, arranging lecture for you. But I travel alone, apart from them. Tietysti meillä on täällä suuri ryhmä, joka järjestää kaiken tämän kokouksessa, laittaa kaikki nämä hedelmät ja kukot ja kaikki, mutta minä matkustan yksin. So normally I would take a taxi. My luggage is very small like this, and I have almost same clothes, wash and wear again. Normaalisti aina käytän taksia. Minun matkalaukkuni ovat hyvin pienet ja käytän samoja vaatteita, melkein pesen ne ja pistän taas päälle. So I always take a taxi, take a taxi. Joten käytän aina taksia. But in Slovenia, I don't know why that day there were only 2 taxis and they were taken immediately. Probably they were already ordered from previously, and so they just came, fetched the customers and drove away. Ja sitten Slovakiassa, en tiedä, siellä oli vain 2 taksia ja ne oli ehkä tilattua etukäteen, koska ne tulivat ja ottivat asiakkaat ja lähtivät heti liikkeelle. There were buses, but they're full of people. Siellä oli kyllä busseja, mutta ne oli täynnä ihmisiä. There were taxis all over in the cities. It's just that day there were not in the airport, nothing. Kaupungissa oli kyllä runsaasti takseja, mutta lentokentällä ei ollut yhtään. It was first time ever happened that I didn't find any taxi at any airport like that. Ja se on ensimmäinen kerta koskaan, kun en löytänyt taksia lentokentältä. So I kept waiting for a long time and no other taxi ever showed up. So I had to go and rent a car. Joten minä odotin. There were also our brothers and sisters who came, but I wanted to let the other people, other brothers and sisters, go in the car, because if they take care of me, there will be too much trouble, and other people don't have car. There are no taxis, so I went and rented a car in nearby booth. I'm not a good driver. I just began 2 years ago. Joten tietysti kun minulla oli kaikki ne siskot ja veljet siellä, jotka myös tarvitsivat kyytiä, menin sitten sinne, vuokrasin sen auton, mutta en ole kovin hyvä ajaja, koska olen vasta 2 vuotta sitten aloittanut ajamisen. I hardly drive. I normally have drivers. Yes. Minulla on yleensä kuljettaja, palkallinen kuljettaja. Just when I want to show that I'm independent, then I go out and drive myself. Silloin kun haluan näyttää, että olen itsenäinen. So I rented a car, and then when I finished all the paperwork and everything, it took half an hour. And then when I came out, I discovered that it's a stick shift. It's not automatic, and I have never ever driven a stick shift in my life. Ja sitten kesti puoli tuntia, kun sain kaikki autovuokraamaan paperit täytetty. Ja sitten kun tulen autolle, huomaan, että se onkin vaihteella toimiva auto, eikä automaattivaihteistoinen. En ole koskaan ajanut tämmöistä autoa, käsivaihdeautoa. But somehow I managed to drive to the city. Mutta jotenkin onnistun ajamaan kaupunkiin. It was a scary adventure. Se oli kyllä hyvin pelottava kokemus. Of course, I asked the father, please, you drive, because I never knew how to drive this car before. Tietysti pyysin ajaa autoa, koska en ole koskaan aikaisemmin ajanut tätä autoa. Yes, I'm a very simple country girl. I'm not used to with complicated mechanical stuff. Olen hyvin yksinkertainen maalaistyttö, en ole tottunut tämmöiseen monimutkaiseen mekaniikkaan. And I couldn't believe it. I drove in a strange city with no experience, nothing. I drove to the hotel in the city. En voinut uskoa, että oli totta, että pystyin ajamaan sen semmoisella autolla koko matkan kaupunkiin. Eikä minulla ole mitään kokemusta. I just want to tell you that
If we truly have connection with God, we have no fear, we can do anything, and we are always protected. Haluan vain kertoa, että jos meillä on yhteys Jumalaan, meidän ei tarvitse pelätä mitään. Meillä tunnemme, että meillä on tämä yhteys. Tunnemme, että olemme suojassa. So have no fear of even that we don't have food to eat, or we don't have means of transportation, or that any problem in life may arise. We must be courageous and follow whatever our heart tells us that is right. Meidän tulee olla rohkeita ja kuunnella sydäntä, joka kertoo, mikä on oikein. Meidän ei tarvitse pelätä sitä, että ei ole ruokaa syötäväksi eikä ole millä pääsee liikkeelle. You can also try to go slowly also, but we are men, we can decide quick. Besides, the reason is that once we are in contact with God and we want to become one with God and we want to be God-like, a walking God on this planet, then we should represent His quality, which is love. And love includes all beings. Tietysti voimme tehdä kaiken nopeasti tai hitaasti, mutta jos haluamme olla Jumalan työtä, tavallaan tehdä Jumalan työtä täällä maan päällä, niin silloin meidän pitää omaksua tämä Jumalan tapa. Jumala on hyvä. When we want to go into a higher dimension of heaven, heaven has many levels, just like in this society we have different classifications. Jos haluamme mennä korkeammalle tasolle taivaassa on myös monia ulottuvuuksia, niin kuin maan päällä. If we want to go into the highest dimension of heaven and know the deepest secret of the universe, we should have less and less burden as possible. Jos haluamme mennä korkeammalle tasolle taivaassa, meidän pitäisi olla täällä aina vähemmän, niin mahdollisimman vähän taakkaa mukanamme. And those things that we consume, such as alcohol, drugs, and flesh, these are the burdens that are very detrimental to our journey to heaven. Ja asiat, mitä nautimme, ne esimerkiksi alkoholi, huumeet, lääkkeet, käytämme väärin, niin nämä ovat taakkana meidän matkallamme taivaan ulottuvuuksiin. Not that God cares about what we eat or what we take into our physical body. It is just that we must be purified physically, emotionally, and spiritually in order to be a unique being, glorified that we are, that is the children of God. Siinä oli myös lihaa sitä. Meidän täytyy varmistaa, että me, kun Jumalan lapsina me niin kuin kunnioitamme sitä, että me olemme henkisesti ja fyysisesti ja myös tunnetasolla olemme Jumalan lapsia. God loves us no matter how much we sin, no matter how many blunders we committed. God always loves us, and in His eyes we are always His children. But for ourselves, for our conscience, we must walk the noble way of love in order to feel free from any guilt feeling, in order to be one with Him. Jumala rakastaa meitä kaikista meidän vioistamme tai paheistamme huolimatta, mutta meidän itsemme takia meidän pitää elää hyvin semmoista jaloa tapaa, että me itse tunnemme itsemme sitten tämmöiseksi Jumalan lapsi. Because originally we are God, and eventually we will become one with the ocean of love that is God again. We are God manifested in this physical world. Koska alun perin olimme Jumala ja me tulemme myös Jumalaksi, joka ilmenee tässä meidän olemuksessamme. So there is no one to judge us whether we are bad or we are good, except ourselves, our own wisdom, our own conscience, our own fairness of knowledge that will judge ourselves at the time of departure from this world. Ei ole ketään muuta, kuka tarkistaa mitä olemme. Se olemme me itse, meidän tietomme, miten me itse koemme olevamme.
That's why we must rid ourselves of all this unnecessary burden so that we can recognize the pureness essence of original self, which is from God, which is great, which is all love, all light, all blessing. I'm sorry. Eli meidän pitää niin kuin itse sitten, nyt mulla meni vähän ohi, täytyy itse vaan hoitaa ja puhdistuttaa itsensä, että pääsemme tähän tilaan. You're doing great. It just, I speak so fast.